Oppitunti 1. Pariisin herkkuja. Kun vierailet Louvren tornissa, älä unohda kokeilla ranskalaista ruokaa. Täysin. Olen kuullut, että ruoka siellä on aivan ihanaa. Kyllä, aterian nauttiminen tällaisessa historiallisessa ympäristössä tekee siitä vielä erikoisemman. En malta odottaa, että pääsen maistelemaan aitoja ruokia, kuten croissanteja ja eskargotia. Täsmälleen. Kyse on kulttuurin kokemisesta sen ruuan kautta. Ja Pariisin tunnelma lisää yleistä ruokailukokemusta. Kyllä. Tehdään lista ruuista, joita kannattaa kokeilla matkalamme. Hieno idea. Olen varma, että siitä tulee mieleenpainuva kulinaarinen seikkailu. Odotan innolla, että pääsen nauttimaan kaikista Ranskan makuista. Oppitunti 2. Lahjojen vaihtoperinne. Kuulin hienosta perinteestä, jossa ihmiset vaihtavat lahjoja vapaasti. Kuulostaa hauskalta perinteeltä. Sen täytyy tuoda niin paljon iloa kaikille mukana oleville. Kyllä, se luo anteliaisuuden ja yhteisöllisyyden hengen. Pidän siitä, kuinka se rohkaisee ihmisiä ajattelemaan, mistä muut voivat nauttia. Täsmälleen. Se on kaunis tapa vahvistaa siteitä ja jakaa onnea. Lisäksi se mahdollistaa erilaisia ainutlaatuisia lahjoja, jotka heijastavat henkilökohtaisia ajatuksia. Kyllä, ja antamisen jännitys on yhtä tyydyttävää kuin saaminen. Olen täysin mukana näin sydäntä lämmittävissä perinteissä. Suunnitellaan pian oman versiomme aloittamista tästä lahjavaihdosta. Oppitunti 3. Viikonlopun pohdintoja. Hyvää huomenta. Miten viikonloppusi meni? Se oli hienoa. Rentouduin kotona ja luin vähän. Se kuulostaa ihanalta. Mitä kirjaa luit? Luin mysteeriromaanin, joka piti minut istuimen reunalla. Rakastan hyvää mysteeriä. Asioiden selvittäminen on aina jännittävää. Kyllä, ja se on täydellinen tapa rentoutua kiireisen viikon jälkeen. Työskentelin omani joidenkin projektien parissa, mutta nautin siitä myös. Se on hienoa. Työn ja rentoutumisen tasapainottaminen on erittäin tärkeää. Täysin. Olen valmis ottamaan vastaan tulevan viikon uudella voimalla. Oppitunti 4. Virtuaaliyhteydet. Olemme viime aikoina luottaneet videoneuvotteluihin ja viestisovelluksiin. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka tekniikka pitää meidät yhteydessä jopa kaukaa. Tiedän. Sen avulla voimme tehdä yhteistyötä ja kommunikoida saumattomasti. Täsmälleen. Siitä on tullut olennainen osa päivittäisiä rutiinejamme. Arvostan sitä, kuinka se auttaa meitä ylläpitämään suhteita etäisyyksistä huolimatta. Minä myös. On erittäin tärkeää pitää yhteyttä ystäviin ja perheeseen. Ihmettelen, kuinka paljon enemmän luotamme näihin työkaluihin tulevaisuudessa. Se on kiehtovaa ajatella. Tekniikka tulee todennäköisesti kehittymään. Otetaan muutokset vastaan ja hyödynnetään virtuaaliyhteyksiämme. Oppitunti 5. Vilkas kaupunkielämä. Oletko koskaan ajatellut kokea Japanin vilkkaan kaupunkielämän? Täysin. Siellä oleva energia ja kulttuuri ovat uskomattoman houkuttelevia. Voit tutustua Pariisiin Ranskassa tai Tokioon Japanissa, molemmilla on oma ainutlaatuinen viehätyksensä. Se on totta.
Jokainen kaupunki tarjoaa erilaisen näkökulman kaupunkielämään. Täsmälleen. Japanissa perinteen ja nykyajan yhdistelmä on kiehtovaa. Ja Pariisissa taide ja keittiö ovat yksinkertaisesti vastustamattomia. Haluaisin kokeilla katuruokaa molemmissa paikoissa, se on usein paras osa. Minä myös. Paikallisten makujen kokeminen uppoaa sinut todella kulttuuriin. Suunnitellaan matka pian. Näihin kaupunkeihin tutustuminen kuulostaa seikkailulta. Oppitunti 6. Pelitekniikka. Se on vaikuttavaa. Kuulin myös, että heillä on nopeammat prosessorit sujuvaa pelaamista varten. Kyllä, tehokas prosessori parantaa todella pelikokemusta. Sillä on valtava ero suorituskyvyssä, etenkin korkean toiminnan peleissä. Täsmälleen. Kukaan ei halua käsitellä viivettä ollessaan keskellä peliä. Olen samaa mieltä. Grafiikka on myös yleensä paljon parempi nopeammilla prosessoreilla. Kyllä, elävät värit ja terävät yksityiskohdat tekevät pelaamisesta todella mukaansa tempaavaa. Minusta on hämmästyttävää, kuinka tekniikka kehittyy jatkuvasti pelaamisessa. Täysin. Se avaa uusia mahdollisuuksia pelien kehittäjille ja pelaajille. En malta odottaa, mitä innovatiivisia ominaisuuksia tulee seuraavaksi. Oppitunti 7. Meren antimia koskevia suosituksia. Rakastan meren eläviä. Missä suosittelisit kokeilemaan sitä täällä? Sataman vieressä on viihtyisä kalaravintola, josta uskon sinun nauttivan. Se kuulostaa täydelliseltä. Näkymän on oltava upea siellä syödessäsi. Kyllä, ja heillä on tuoreita saaliita päivittäin, mikä on suuri ero. En voi vastustaa hyvää kala- ja äyriäislautasta, varsinkin valkosipulivoin kanssa. Täysin. Heidän grillattua lohta on myös pakko kokeilla, jos pidät kalasta. Tulee nälkä pelkästä ajatuksesta. Mennään sinne pian. Ehdottomasti. Siitä tulee ihastuttava kulinaarinen kokemus, jota emme unohda. En malta odottaa, että pääsen maistamaan kaikkia näitä herkullisia makuja. Oppitunti 8. Päivittäinen rutiini. Koska aloitin uuden rutiinin, tunnen oloni ehdottomasti vahvemmaksi ja energisemmäksi koko päivän. Se on upeaa. Säännöllinen rutiini voi todella parantaa yleistä hyvinvointiasi. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka säännöllinen liikunta ja terveellinen syöminen vaikuttavat niin paljon. Olen samaa mieltä. Lisäksi se auttaa parantamaan mielialaasi ja mielen selkeyttä. Täsmälleen. Keskityn enemmän tehtäviin ja olen vähemmän väsynyt. Se on inspiroivaa kuulla. Millaisia aktiviteetteja sisällytät rutiinisi? Sekoitan kardio- ja voimaharjoittelun, se pitää asiat mielenkiintoisina ja tasapainoisina. Se on vankka lähestymistapa. Tulen mielelläni mukaan joskus treenaamaan. Täysin. Ystävän kanssa treenaaminen tekee siitä entistä nautinnollisempaa. Oppitunti 9. Huumorintajuinen lahjakkuus. Kuulin, että Gilbertillä oli erityinen lahjakkuus humoristiseen säkeeseen. Hän rakasti sanaleikkejä. Se on totta. Hänen nopea älynsä sai aina naurua ympärillään oleville. On vaikuttavaa, kuinka hän pystyy muuttamaan yksinkertaisen lauseen joksikin hauskaksi. Kyllä, huumori voi todella keventää tunnelmaa ja yhdistää ihmisiä. Ihailen ihmisiä,
jotka voivat nähdä elämän hauskoja puolia ja jakaa sen muiden kanssa. Täysin. Se tekee vuorovaikutuksesta nautinnollisempaa ja ikimuistoisempaa. Haluaisin kuulla joitain hänen parhaista sanaleikoistaan. Niiden täytyy olla hauskoja. Lyön vetoa, että ovat. Hyvä sanaleikki voi piristää kenen tahansa päivää. Pidämme silmällä hänen täytään, kuulostaa ihanalta. Oppitunti 10. Neuvottelusuunnitelmat. Jos he tarjoavat odotettua vähemmän, onko sinulla suunnitelmaa? Kyllä, harkitsen neuvottelemista sopimuksen muista kohdista. Se on fiksua. Joskus joustavuus voi johtaa parempaan yleissopimukseen. Täsmälleen. On tärkeää punnita kaikkia vaihtoehtoja ennen päätöksen tekemistä. Ihailen lähestymistapaasi. Neuvottelu vaatii sekä luottamusta että strategiaa. Kiitos. Uskon, että on tärkeää puolustaa sitä, mitä ansaitset. Täysin. Selkeä viestintä voi usein johtaa win-win-tilanteeseen. Pidän sen mielessäni valmistautuessani tuleviin keskusteluihin. Onnea. Olen varma, että navigoit siinä onnistuneesti. Oppitunti 11. Vaaliehdokkaat. Kun vaalit lähestyivät, ehdokasta oli vahva vetovoima. Loading. Johtavat republikaanit olivat huolissaan siitä, ketä kannattaisi esivaaleissa. Se on totta. Heidän täytyy usein kokoontua puolueen yhdistävän ehdokkaan taakse. Täsmälleen. Laajan vetovoiman löytäminen voi olla haaste. Varsinkin jakautuneessa poliittisessa ilmapiirissä on ratkaisevan tärkeää valita viisaasti. Loading. Loading. Pysytään ajan tasalla ehdokkaista ja heidän alustoistaan sen edetessä. Oppitunti 12. Sääongelmat. Tänään on niin tuulinen. Se todella tuulista lunta ympäriltä. Tiedän. Se vaikeuttaa kauas näkemistä, eikö niin? Kyllä, näkyvyys on todella huono tällä hetkellä. Luuletko, että meidän pitäisi odottaa ennen lähtöä? Se voi olla hyvä idea, turvallisuus tulee ensin. Lisäksi on mukava pysyä sisällä ja nauttia lämpimästä juomasta. Täysin. Kuppi kuumaa kaakaota kuulostaa täydelliseltä juuri nyt. Nautitaan tästä näkymistä sään uhrauksen sijaan. Hieno suunnitelma. Voimme aina mennä ulos, kun tuuli tyyntyy. Oppitunti 13. Rentoutuminen luonnossa. Pitkän viikon jälkeen olen innoissani voidessani rentoutua ja ihailla kauniita maisemia. Se kuulostaa ihanalta. Luonnolla on tapa virkistää mieltä ja henkeä. Täsmälleen. Aion lähteä viikonloppuna patikoimaan nauttimaan raikkaasta ilmasta. Hieno idea. Ulkona oleminen voi todella kohottaa mielialaa. Kyllä, ja ylhäältä avautuvat näkymät ovat aina vaivan arvoisia. Haluaisin liittyä joukkoonne. Yhdessä vaeltaminen tekisi siitä vieläkin nautinnollisempaa. Täysin. Suunnitellaan se ja tehdään siitä päivä. En malta odottaa. Se on täydellinen pako luontoon. Varmasti.
Luomme upeita muistoja matkan varrella. Oppitunti 14. Harjoituksen tärkeys. Ennen ihmisten tekemä raskas työ on nyt korvattu koneilla. Kyllä, mutta siitä huolimatta liikunta on edelleen välttämätöntä terveenä pysymiselle. Täysin. Vaikka koneet nostavat raskaita, meidän on pidettävä kehomme aktiivisena. Täsmälleen. Säännöllinen liikunta voi ehkäistä monia terveysongelmia ja parantaa mielialaamme. Olen samaa mieltä. On kiehtovaa, kuinka fyysinen aktiivisuus voi parantaa yleistä hyvinvointiamme. Kyllä, ja se voi myös olla loistava tapa lievittää stressiä pitkän päivän jälkeen. Varmasti. On avainasemassa löytää tapoja liittää liikettä jokapäiväiseen elämäämme. Sitoudutaan yhdessä säännölliseen liikuntarutiiniin, se voi olla hauskaa. Se kuulostaa suunnitelmalta. Yhdessä voimme motivoida toisiamme pysymään aktiivisina. Oppitunti 15. Polun tutkiminen. Läheisessä puistossa on mukava polku, johon meidän pitäisi tutustua. Se kuulostaa upealta. Mihin aikaan meidän pitäisi tavata mennäksemme sinne? Mitä jos tapaisimme kello 10? Se antaa meille runsaasti aikaa tutkia. Täydellinen. Odotan innolla raittiista ilmaa ja luonnosta nauttimista. Minä myös. Se on loistava tapa rentoutua ja paeta hetkeksi kaupungista. Täsmälleen. Lisäksi polulla kävely on hyvä liikuntamuoto. Kyllä, ja se on erinomainen tilaisuus ottaa yhteyttä ja keskustella. En malta odottaa. Mukaan otetaan vettä ja pientä purtavaa. Hieno idea. Nesteytys on tärkeää, kun olemme siellä. Oppitunti 16. Matkan suunnittelu. Jos suunnittelet matkaa, suosittelen, että suunnittelet matkasuunnitelmasi huolellisesti. Se on fiksu liike. Maiden, joissa haluat vierailla, tutkiminen on välttämätöntä. Kyllä, kulttuurin ja nähtävyyksien tunteminen voi parantaa kokemustasi. Täysin. Se auttaa, jos sinulla on luettelo pakollisista paikoista ja aktiviteeteista. Olen samaa mieltä. Sen avulla voit myös hallita aikaasi tehokkaasti matkustaessasi. Lisäksi se voi säästää sinut viime hetken stressiltä ja hämmennykseltä. Täsmälleen. Hyvin harkittu suunnitelma tekee matkasta sujuvamman. Istutaan alas yhdessä ja suunnitellaan upea matkareitti. Kuulostaa hauskalta projektilta. Olen innoissani uusien paikkojen tutkimisesta. Oppitunti 17. Pitkät kävelyt. Lähdin Queenstonista aikaisin aamulla ja kävelin 19 mailia naapurustolle. Vau, se on aikamoinen vaellus. Millainen kävely oli sinulle? Se oli haastavaa, mutta palkitsevaa. Maisemat teki siitä sen arvoisen. Voin kuvitella. Tällaisen matkan kävelemisen on täytynyt antaa sinulle aikaa pohtia. Ehdottomasti. Nautin aamun rauhasta ja hiljaisuudesta. Se kuulostaa ihanalta. Oletko törmännyt mielenkiintoisiin nähtävyyksiin matkan varrella? Kyllä, näin kauniita maisemia ja tapasin muutamia ystävällisiä paikallisia. Se on upeaa. Se kuulostaa täydelliseltä tapa viettää päivä.
Minun on tehtävä se pian uudestaan, ehkä seuraavan kerran jonkun seuran kanssa. Oppitunti 18. Tarkista palaute. Lähetän sen sinulle tarkistettavaksi ennen seuraavaa tapaamistamme. Kuulostaa hyvältä. Annan palautetta ja ehdotuksia. Arvostan sitä. Rakentava kritiikki auttaa aina parantamaan. Täysin. On tärkeää tarkentaa ideoita ennen niiden viimeistelyä. Haluan varmistaa, että kaikki on linjassa tavoitteidemme ja tavoitteidemme kanssa. Se on hieno lähestymistapa. Yhteistyöllä saadaan parempia tuloksia. Kyllä, ja odotan mielenkiinnolla ajatuksiasi siitä. Odotan innolla, kuinka voimme kehittää projektia yhdessä. Pidetään kommunikaatio avoimena, kun edetään eteenpäin. Oppitunti 19. Positiivinen tiimikulttuuri. Ja älkäämme unohtako positiivisen ja osallistavan tiimikulttuurin vaalimista. Täysin. Se on välttämätöntä vahvojen suhteiden rakentamiselle tiimissä. Kyllä, kannustava ympäristö rohkaisee jokaista antamaan parhaansa. Täsmälleen. Kun ihmiset tuntevat olevansa arvostettuja, he ovat motivoituneempia yhteistyöhön. Uskon, että tiimin rakentaminen voi vahvistaa näitä siteitä. Se on hieno idea. Hauska toiminta voi murtaa esteitä. Kyllä, ja ne auttavat luomaan pysyviä muistoja tiimin jäsenten keskuudessa. Mietitään asioita, joista kaikki pitävät. Olen innoissani nähdessäni, kuinka nämä ponnistelut voivat muuttaa tiimimme dynamiikkaa. Oppitunti 20. Ulkoilu. Täysin. Lisäksi meidän ei tarvitse huolehtia bugeista tai säästä ollessamme sisällä. Se on totta. On mukavaa, että toimintaympäristömme on kontrolloitu. Kyllä, ja sen avulla voimme keskittyä hauskanpitoon ilman häiriötekijöitä. Täsmälleen. Voimme suunnitella joukkueelle jännittäviä pelejä tai työpajoja. Rakastan sitä ideaa. Se pitää kaikki sitoutuneena ja motivoituneena. Lisäksi sisäaktiviteetit voivat silti olla yhtä nautinnollisia kuin ulkoilu. Täysin. Luovuus voi muuttaa minkä tahansa tilan hauskaksi vyöhykkeeksi. Aloitetaan näiden toimintojen suunnittelu pian. En malta odottaa, kuinka kaikki reagoivat ideoihimme. Oppitunti 20. Rannikkokalastus. Koska majakka on näkyvin rakennelma, maisemat ovat henkeä salpaavat. Se todella on. Lisäksi alueella pyydetään paljon erilaisia kaloja, myös lohta. Se on upeaa. Sen on oltava suosittu paikka kalastuksen harrastajille. Täysin. Monet ihmiset käyvät vain kokeakseen upeita kalastusmahdollisuuksia. Ymmärrän miksi. Se on täydellinen sekoitus toimintaa ja kauniita näkymiä. Kyllä, ja paikallisten ravintoloiden on tarjottava tuoretta kalaa sinä päivänä. Ehdottomasti. Tuoreiden merenelävien syöminen merinäköalasta nauttien kuulostaa ihanalta. Haluaisin mennä sinne ja kokeilla kalastusta jonain päivänä. Suunnitellaan matka, se olisi hieno tapa nauttia luonnosta yhdessä. Oppitunti 22. City Life Adventures. Oletko koskaan ajatellut kokea Japanin vilkkaan kaupunkielämän? Täysin.
Energia ja kulttuuri ovat uskomattoman houkuttelevia. Voit tutustua Pariisiin Ranskassa tai Tokioon Japanissa. Molemmat ovat upeita kohteita. Se on totta. Jokainen kaupunki tarjoaa ainutlaatuisen näkökulman kaupunkielämään ja kulttuuriin. Täsmälleen. Japanissa perinteiden ja nykyaikaisuuden sekoitus on kiehtovaa todistaa. Ja Pariisissa taidemaailma ja kulinaariset herkut ovat yksinkertaisesti vastustamattomia. Haluaisin kokeilla katuruokaa molemmissa paikoissa, se heijastaa usein paikallista kulttuuria. Minä myös. Paikallisten makujen kokeminen parantaa todella matkakokemusta. Suunnitellaan pian matka johonkin näistä kaupungeista, se kuulostaa seikkailulta. Oppitunti 23. Pelipäivitykset. Se on vaikuttavaa. Kuulin myös, että heillä on nopeammat prosessorit sujuvaa pelaamista varten. Kyllä, tehokas prosessori parantaa todella pelikokemusta. Sillä on valtava ero suorituskyvyssä, etenkin korkean toiminnan peleissä. Täsmälleen. Kukaan ei halua käsitellä viivettä intensiivisen pelisession aikana. Grafiikka on myös yleensä paljon parempi näillä nopeammilla prosessoreilla. Kyllä, eloisat värit ja terävät yksityiskohdat uppoavat todella peliin. Minusta on hämmästyttävää, kuinka tekniikka kehittyy jatkuvasti pelaamisessa. Täysin. Se avaa uusia mahdollisuuksia sekä kehittäjille että pelaajille. En malta odottaa, mitä innovatiivisia ominaisuuksia pelimaailmaan tulee seuraavaksi. Oppitunti 24. Meren herkkuja. Rakastan meren eläviä. Missä suosittelisit kokeilemaan sitä täällä? Rannalla on viihtyisä kalaravintola, josta uskon sinun nauttivan. Se kuulostaa täydelliseltä. Näkymän on oltava upea siellä syödessäsi. Kyllä, ja heillä on tuoreita saaliita joka päivä, mikä on suuri ero. En voi vastustaa hyvää kala- ja äyriäislautasta, varsinkin valkosipulivoin kanssa. Täysin. Heidän grillattua lohta on myös pakko kokeilla, jos pidät kalasta. Tulee nälkä pelkästä ajatuksesta. Mennään sinne pian. Ehdottomasti. Siitä tulee ihastuttava kulinaarinen kokemus, jota emme unohda. En malta odottaa, että pääsen maistamaan kaikkia näitä herkullisia makuja. Oppitunti 25. Haastattelun valmistelu. Olen hieman hermostunut tulevasta työhaastattelustani. On täysin normaalia tuntea näin. Mille yritykselle se on tarkoitettu? Se on teknologiayritykselle, jota olen ihaillut jo jonkin aikaa. Se on jännittävää. Tiedätkö, mitä kysymyksiä he saattavat esittää? Olen tutkinut yleisiä haastattelukysymyksiä, joten tunnen olevani valmis. Hienoa. Oletko myös valmistellut kysymyksiä esitettäväksi heille? Kyllä, mielestäni on tärkeää osoittaa kiinnostukseni yritystä kohtaan. Täysin. Se osoittaa, että olet aidosti kiinnostunut roolista. Harjoittelen myös vastauksiani ystäväni kanssa palautetta varten. Oppitunti 26. Pizzailta. On ollut pitkä viikko, jatketaan pizzaa illalla. Pizza kuulostaa täydelliseltä. Pitäisikö minun soittaa tilauksen tekemiseksi? Kyllä kiitos. Mitä täytteitä haluat tällä kertaa? Minusta tuntuu kuin klassisesta pepperonista, entä sinä?
Voisin valita kasvisvaihtoehdon. Rakastan tuoreutta. Hyvä valinta. Sekoittaminen on aina hauskaa. Haluatko lisätä valkosipulileivän puolelle? Ehdottomasti. Se tekee ruuasta vielä herkullisemman. Annan sinun tehdä tilauksen ja katan pöydän. Oppitunti 27. Tuotteiden laajentaminen. Ajattelin tuotevalikoimaamme. Meidän pitäisi laajentaa sitä. Se on hyvä idea. Se auttaisi houkuttelemaan lisää asiakkaita. Täsmälleen. Mitä uusia tuotteita meidän pitäisi mielestäsi esitellä? Ehkä jotain ekologisia tuotteita. Ne ovat erittäin suosittuja juuri nyt. Rakastan sitä ideaa. Se vastaa sitoutumistamme kestävään kehitykseen. Lisäksi se osoittaa, että välitämme ympäristöstä. Täysin. Voisimme markkinoida sitä vastuullisena valintana. Ja se erottaisi meidät kilpailijoistamme. Mietitään lisää ideoita ja laaditaan ehdotus. Oppitunti 28. Terveys tärkeitä. Kun kaikki tapahtuu, on tärkeää pitää huolta terveydestämme. Olen täysin samaa mieltä, sekä fyysinen että henkinen terveys ovat tärkeitä. Millä tavoilla voimme mielestäsi pysyä terveinä näinä aikoina? Säännöllinen liikunta ja tasapainoinen ruokavalio voivat vaikuttaa paljon. Täysin. Lisäksi on tärkeää saada riittävästi unta. Kyllä, ja meidän pitäisi myös löytää aikaa rentoutumiseen ja rentoutumiseen. Ehdottomasti. Mielenterveys on yhtä tärkeä kuin fyysinen terveys. Voisimme jopa aloittaa hyvinvointirutiinin yhdessä. Se kuulostaa fantastiselta. Tehdään suunnitelma toistensa tukemiseksi. Oppitunti 29. Viestinnän haasteet. Tapasin jonkun eri maasta, ja se oli kiehtovaa. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Miten keskustelu eteni? Hän vastasi kysymyksiimme englanniksi, vaikka hän ponnistelikin hieman. Se on vaikuttavaa. On hienoa, että hän yritti kommunikoida. Kyllä, se osoitti hänen halukkuutensa olla yhteydessä meihin. Kielelliset esteet voivat olla kovia, mutta ne voidaan myös voittaa. Täysin. Kyse on kärsivällisyydestä ja ymmärryksestä. Ja se on loistava tapa oppia toistensa kulttuureista. Ehdottomasti. Rakastan kuulla tarinoita eri taustoista. Oppitunti 30. Poliittinen toivo. Näinä aikoina poliitikkojen on elintärkeää herättää toivoa. Täysin. Ihmisten pitää olla optimistisia tulevaisuuden suhteen. Se on totta, ilman toivoa on vaikea uskoa edistymistä. Kyllä, johtajien tulisi keskittyä yhdistämään ihmisiä yhteisten tavoitteiden saavuttamiseksi. Ehdottomasti. Yhteistyö voi johtaa positiiviseen muutokseen. Viestinnän avoimuus voi rakentaa luottamusta kansalaisten kanssa. Täsmälleen. Tarvitsemme johtajia, jotka aidosti kuuntelevat ihmisiä. Se on välttämätöntä valoisamman tulevaisuuden luomiseksi kaikille. Toivon, että useammat poliitikot ymmärtävät roolinsa tärkeyden. Oppitunti 31. Kokoussuunnitelmat. Uskon, että meillä on paljon tärkeitä kysymyksiä keskusteltavana hankkeesta.
Täydellinen. Sovitaan tapaaminen ensi viikon alkuun, jotta voimme kattaa kaiken. Miltä maanantai kuulostaa? Voin olla vapaa iltapäivällä. Maanantai toimii minulle, mutta pidän parempana aamusta, jos se on mahdollista. Toki, sanotaan sitten kello 10. Se antaa meille runsaasti aikaa perehtyä yksityiskohtiin. Hienoa. Teen esityslistan varmistaakseni, ettemme menetä mitään tärkeää. Kuulostaa vakaalta suunnitelmalta. Arvostan organisaatiotasi. Se todella auttaa joukkuetta. Kiitos. Uskon, että hyvin jäsennelty tapaaminen johtaa parempiin tuloksiin. Täysin. Olen innokas käsittelemään kaikkia kysymyksiämme yhdessä. Oppitunti 32. Yhtenäisyys monimuotoisuudessa. On ratkaisevan tärkeää, että edustamme kaikkia ääniä yhteisössämme, myös työväen oppositiota ja liberaaleja. Kyllä, yhtenäisyys on välttämätöntä kansakuntamme edistymiselle, ja meidän on tehtävä yhteistyötä. Miten voimme mielestäsi edistää eri ryhmien välistä yhteistyötä? Uskon, että avoin vuoropuhelu ja yhteiset tavoitteet voivat auttaa kuromaan umpeen välisiä kuiluja. Se on hieno pointti. Ehkä yhteisöfoorumien järjestäminen voisi helpottaa näitä keskusteluja. Täsmälleen. Se antaisi kaikille mahdollisuuden ilmaista mielipiteensä ja tuntea itsensä kuulluksi. Olen samaa mieltä, ja se voisi myös johtaa innovatiivisiin ratkaisuihin yhteisiin ongelmiimme. Kyllä, ja näyttämällä yhtenäisyyttämme voimme innostaa muita liittymään muutosliikkeeseen. Yhdessä voimme todella edustaa kansakuntamme vahvuutta ja monimuotoisuutta. Oppitunti 33. Puutarhaunet. Olen todella innoissani puutarhaprojektistasi. On mahtavaa nähdä sen menestyvän. Kiitos. Olen suunnitellut sitä kuukausia, enkä malta odottaa, että pääsen näkemään kukkien kukkivan. Oletko päättänyt, mitä kasveja aiot lisätä puutarhaasi? Kyllä, aion aloittaa joistakin eloisista auringonkukista ja muutamista yrteistä, kuten basilikasta ja mintusta. Se kuulostaa fantastiselta. Auringonkukat ovat niin iloisia, ja tuoreet yrtit sopivat hyvin ruoanlaittoon. Täsmälleen. Lisäksi haluan luoda rauhallisen tilan, jossa voin rentoutua ja nauttia luonnosta. Sinun tulisi ehdottomasti ottaa mukaan penkki tai pieni istuinalue. Se on täydellinen rentoutumiseen. Hieno idea. Voin jo kuvitella itseni siemaillen teetä kauniiden kukkien ympäröimänä. Odotan innolla näkeväni puutarhasi kukoistavan ja kuulevani kaikista puutarhan hoitoseikkailuistasi. Oppitunti 34. Rikkoutuneen kupin mysteeri. Et usko, mitä tapahtui aiemmin. Löysin keittiöstä rikkinäisen kupin. Voi ei. Oliko se suosikkisi? Miten se tapahtui? Ei minun. Veljeni sanoi, että hän ei tehnyt sitä, ja siskoni väitti, ettei se ollut myöskään hänen vikansa. Kuulostaa klassiselta syyllisyyden tapaukselta. Mitä vastasit? Sanoin, että olin se, joka löysi sen, mutta minulla ei todellakaan ollut aavistustakaan, miten se hajosi. On aina hankalaa, kun kaikki väittävät olevansa syyttömiä. Keksitkö sen? Ei vielä. Ajattelen aloittaa pienen tutkimuksen totuuden paljastamiseksi. Se voisi olla hauskaa. Ehkä huomaat prosessin aikana piilotetun perheen salaisuuden. Kuka tietää?
Mutta ainakin se tuo hieman jännitystä päiväämme.